niin, seuraavaksi täällä Okossa teillä olisi kuukauden päästä TET-jakso. TET tarkoittaa työelämään tutustumista. Eli tutustutaan eri ammatteihin, mitä siellä tehdään, miten sinne pääsee, mitä on opiskeltu ennen sitä. Ja samalla opiskellaan myöskin tai tutustutaan työelämän pelisääntöihin. Lisäksi harjoitellaan sitä työnhakua, jota me ollaan täällä tunnilla jo harjoiteltu. Ja nyt pääsette ihan oikeasti kokeilemaan sitä, että miltä se työnhaku tuntuu. Vaikka siellä TET-jaksolla te ette ole töissä ja työsuhteessa, vaan koulussa teitä koskee koulun säännöt, sen lisäksi myös työelämän tai sen työpaikan säännöt. Ja sitten myöskin tämä vastuuhenkilö kertoo siellä työpaikalla teille, mitä asioita pitää muistaa. Mutta tarkoitus mennä sellaiseen paikkaan, mikä itseä kiinnostaa. Mikä ala kiinnostaa sinulta, niin lähde kysymään ensin semmoisesta paikasta. Ja ei muuta kuin harjoittelemaan työnhakua ja intoa TET-jaksolle. Hei, olen Matti Jokivirta. Heikki Kirves, hauska tutustua. Hauska tutustua. Olen Kesämäen Rinteen koulussa 9. luokalla ja meillä on nyt TET-jakso. Mietin, että jos voisin saada täältä paikan. Valitettavasti olemme ottaneet yhden harjoittelijan. No ei voi sitten mitään. Kiitos kuitenkin. Hyvää päivänjatkoa. Hyvää päivänjatkoa. Hei, olen Matti Jokivirta. Mikko Tiili. Meillä on meidän koulussamme TET-harjoittelu ja minulla ei ole vielä paikkaa, joten voisinko saada täältä paikan? Kyllä täältä löytyy paikka. Oikeasti? Kyllä. Hienoa, kiitos. Nähdään sitten 6.5. 6.5. Okei, kiitos. Kiitos paljon. Hyvää päivänjatkoa. Kiitos samoin.